Nonni, se olisi kuulkaas, tiedätte kyllä kuka täällä, ja jatketaan matkaa mestaruuteen, osan 18 voimin. Täällä on kuitenkin ihan tähän alkuun heti tämmönen ennakkotilauspaketin voimin, semmonen tuli taas tossa viime yönä. Wow, ei rareja. Otetaan tosta vähän ohitusta. Että tämmöttii. Reilut 2 000, ihan jees. Noin. Jatketaan sitten saman tien tonne peleille. Ihan tässä on turhaa aikaa hukata. Mä teen tässä semmosen, että mä otan ton Striden pois ja korvaan sen Movember Hampus Lindholmilla nyt sitten. Ja tää on kyllä mun pisteessäkin kyllä paljon parempi kuin vielä mitä tuo Mörikin, niin pistän sen tohon noin. Nyt näyttää siis tämmöseltä. Yhden uuden pelaajan siis kaivan tänne taas. Nyt palkkiparit menee silleen, että tässä on niinku voino, jotenka sitten tännekin pitää sitten ottaa Möri pois tuolta pikkuhiljaa. Ja kivalta näyttää, sitten voi taas lisätä täältä tän äi-än ja mennä peleille vaikka huvikseen. Te näitte siitä sen, että siellä oli ne 2 peliä ainakin mitä pelataan, kun tuossa on 3 pistettä rajaan. Ei se ole paha, se pitäisi hoitua 2. Mä toivon, että se hoituu 2. Mutta vaikka mitä voi käydä. Mulla on taas, ei se vaan ota siihen modemista, mulla on taas puhelimen netti käytössä. Ja vielä mulla on myös mahdollisuus käyttää noita loistavia lainapelaajilta siellä Jeptseltä. Vuori 26, Kings 1-2-3. Sillä on kori peri. Miten mun mielestä aika yllättävän monella on jopa joku peri jostain tuolta. En tiedä mistä johtuu, se on vaan jotain tunnetta siitä, että pomppii. No niin. Dubinsky Johnson. Oho, hullut veivit heti ekalla minuutilla, mutta toi syöttö oli kyllä vähän kummallisesti alas. Okei, mä nyt tuun tänne päätyy päälle. Ja näin saa, että mikä lagi iski tuohon, just tuon taas sitä puhelimen. Kato, kun siinä oli joku välissä. Maali, ei oo. Käsittämätöntä, mutta totta. Mä luistelin itteni kanssa niinku aivan. Siellä on vaan timeri, aivan tyhjä maali, josta ei tullut. Nyt hei, päivän vire. Taso sitä, että aika herätä. 80 kunnon äijä tulee polkee sieltä. Mason, hei, se on se raitin maalivahti. Kova ei. Älä poki, pökistä. Siis mulla on ollut ihan hirveä tuuri tässä, niin kuin tässä koko ekas herässä taas. Ja sitten jotenkin sieltä Johnsonin läpi ja ei tehnyt. Mut tuli sit jäähysentää. Siis noin. Ei tässä mun pelissä on mitään järkeä. Pitäis löytää se juoni sieltä. Tää on kyllä paljon parempi kuin mitä se edellisessä videossa tuli. Tai sit mulla on vaan tosi huono virrettänään. Siellä on taas joku perhana Niederreiter aloituksessa. Ja mä vaan jaksan. Siis mitä sä teet? Luuleks sä, että se äijä muka ei oo aggressiivinen? Tää on tosi aggressiivinen äijä. Sitä on nyt kyllä yllättänyt, mutta taas ei pitäisi tulla yllätyksenä, kun sit yhtäkkiä joku jaksaakin karvaa ja olla aggressiivinen. Siitä tuurimaali. Pomppa sitä L1-sten mailasta suoraan Nykvistin lapaan. Nyt vois olettaa, että se pikkuhiljaa alkaisi tekeekin jotain. Niinku esim. Maali tosta, mut eipäs tullutkaan. Pennäs tulla toinen semmonen samanlainen pullo. Täällä on taktiikka vetää noita L1-siin niinku laukausten blokkaamisen suhteen. No mulla on Myersi. Mä voin tehdä vaikka mitä täällä biistillä. Niinku tökkii vaan joka kerta kiekon pois sen lavasta, koska tää on niin helvetin pitkä mailo. Seminikin onnistuu. Siis ei, kun sieltä vaan ei pääse. Miten se sai sen? Kadroi läpitte. Helppo 2-0, kyllä. Rysty vei vielä mennä. Huhhuh, sentää. Joko mä oon tosi huonossa virheessä, tai sitten tää äijä kyllä tuntuu jo tosi kovalta tässä vaiheessa. Tai sitten vaan kaikki on kovia. Ei oo totta! Mitä mä tein? Häh? Ei oo todellista mitä sähläystä multa. Mä niinku otin oman maalivahdin pois ja
En mä voi käsittää tämmöstä. Kattokaa mitä tuo äijä on vienyt. Tuplaten hyökkäys oli aika laukauks. Mutta jos mä itse sähläsin ja otin vahingossa oman maalivahdin pois. Siis ei. Ei vaan, mut tuli sit sentään jäähy. Ei sieltä se haki sen. Nyt teet, Kessler. Ei tehnyt. Ja näin tämä hirvittävä jännitysnäytelmä jatkuu. Mitä mä pääsin sieltä läpi? Okei, nyt se vetää täysin läpi se. Mitä tää oikein tekee tää? Ja se niinku jaksaa karvaa ja karvaa, se tekee tommosia ihmeellisiä valintoja. Nyt on Curry niin läpi. Oi, taas rystyveivi. Kyllä nyt uppos PS4, hän oli 15 mallisesti. Kyllä. Aivan näin. Mä kyllä näitä aloituksia voittanut niinku en ensimmäistäkään tyyliä. Siis tää äijä nyt kyllä jätti pelaamisen kyllä nyt ihan täysin. Älä nyt sano, että sulla meni poikki vai mulla meni poikki. Kyllä se ei näytä, että olisi mulla mennyt pihaleet. Kaipa se sulla meni poikki. Joo, kyllä mä oon ihan onlineissa. Kyllä tää näyttää siltä. Eli tässä tuli jotain huikeita pukia. Otanpä tässä hetken huvikseni vielä. Huomas kyllä tasottu mun mielestä aika paljon tossa kolmannessa erässä jakso. Alkaa pikkuhiljaa tekee hommia peliaikoja. Niin. Joo, kyllä noille pakeille näyttää ihan jänskiltä tossa. Hyvin tasaiset peliajat, se on kyllä mun mielestä hyvä juttu täällä. Kyllä näillä ei päästy sen verta läpi, että uskalletaan lopettaa. Eipä tullut. Elikkä pisteen päässä nelostivarin mestaruudesta. 4 peliä olisi aikaa saavuttaa se 1 piste niistä. Katsotaan miten käy. Kaikki on mahdollista, tuo edellinen äijä oli kyllä niin kova. Ja meillä on yksi äijä, jolla ei ole sopimusta, se on Pötker. Näin, että tarkka silmäinen havainto sieltä niin. Mä en kyllä tiedä, että Pötker ei mun mielestä kyllä tuu kauhean kauaa enää pysyä tässä tiimissä. Ainakaan kun tulee jotain uusia päivityksiä tosiaan lähiaikoina, mä en uskalla sille ihan täyttä kultasopimusta pistää, vaikka noita sopimuksia nyt on kyllä aika paljon, pakko myöntää. Ja muuten vielä Curry, Duchesne, Kessel ja kaikki muut. Noita lainauksien lisäksi kaikki muut lahjoituspelaajat. Ja sitten Movember-vahvistukset. Kyllä tikissä valmiina ottamaan vastaan nelostivarin mestaruuden, jos he sen seuraavassa ottelussa ansaitsevat. Silent 12. Joo, taisilla oli se. Silloin Paddy Kane, ei paha ollenkaan. Kane kapteenina. Okei, aloitetaan tästä tää eka minuutti ihan niinku perusmeiningeillä ja sitä heti eka maali. Maaleison. Mitä sä teet? Voi! Mitä sä teet? Sä käytit sun molemmat pysäytykset heti tähän. Hei, nyt! Mitä tää tekee? Täällä äijällä on kyllä selkeä taktiikka, mun pitäis kyllä se heti ensimmäisenä nähdä tästä ja se on vaan timerit suorista hyökkäyksistä. Nyt pitäis kyllä päästä vähän pelijuonesta kiinni. Kyllä tää näkyy, että tää äijä nyt ehkä jotenkin yrittää, mutta jotenkin on semmonen kummallinen fiilis tällä hetkellä. Siis tää, en mä tiedä mitä toi tekee pelikatkoilla, mutta maali, tee se maali, Pötkeri, ei voi. Musta tuntuu, että tää ei oo kuitenkaan niinku läheskään yhtä hyvä kuin se edellinen äijä. Täällä on selkeästi vaan yksi kikka. Et sä voi noin pelata. Toi okei, niin jostain kokoelmapaketista salee. Siis mä en saa laukauksia kohti maalia, mä oon niin huono. Tulee taas se sama kikka. Menee tonne noin. Toinen ja sitten osuu siitä väliin. Ja mä oon tappiolla. Mä en tiedä yhtään miltä noin statsit voi edes näyttääkään. Mut ei tää jätkä pelaa pelikatkoja. Mulla on kyllä on aikaa tässä.
No joo, vähän viemistä. No kyllä se noin syötä tuolta ainakin osaa. Otetaan, mennään tuon keskelle ennen kuin se syöttää siihen taas. Tuliko tossa mulle jää vai joo? Hei, eikö Kadri oo sairaan nopea? Onhan se, mutta ei se vaan pääse sieltä. Siltikään. Oi jumankauta, 2-0 ja Keini tekee. Okei, nyt pitää ottaa semmonen ajatustuokio. Ei tässä on mitään toivoa. Itseluottamus gone. Okei, nyt se YV. Tästä ei tuu, niin en tiedä miltä alkaa pikkuhiljaa näyttää, kun sulla on joku Kucherovkin vielä aloituksessa siinä. Eikä sekään voittanut puhtaasti. Tää ei on saanut sen 2-0 johon, niin se kyllä nyt suojelee sitä. Miten se pääsi tosta? Läpi? Huhhuh. Ei, Bobrovski ottaa. Nyt on kyllä semmonen paikka, että en tiedä mitä tekisin. Ei tää mun mielestä oo niin hyvää. Siis niinku teknisesti, ei se edes kauhean kovaa tunnu karvaavan tai mitään. Mut silti se on saanut 2 maalia. Se on nähnyt ne paikat, mä en ollut varuilla. Ei kai siinä sen monimutkaisempaa. Tolppa, no niin. No niin. Nyt peruutetaan sinne omalle maalille vaan täältä. Se menee sinne kulmaan ensinnäkin. Ja 2-0 pitäisi tehdä kolmannes erässä. No ei tää sinänsä kokonaiskuvaan vaikuta, mutta se me johtaa siihen, että jos mä hävitän pelin, niin sitten... Kun se on aina yleensä semmoinen kohta, että sit kannattaisi lopettaa, koska tappiot seuraavat tunnetusti toisiaan. Se on mulla aina niin. Kyllä siis, eihän tossa ole kyllä siis siltikään yhäkään mun mielestä mitään väärää tossa, että kattoo aika pelikatko. Mutta mä ymmärrän sen niin kuin omalta näkökulmalta, että kun siinä on niin pitkiä taukoja, niin se jotenkin katoo siitä omasta pelistä kylläkin. En mä tiedä mikä se on tällä ajalla, mutta eihän. Omalla kohdalla se menee näin, mutta ei siinä kyllä mitään väärää pitäisi olla siinä. No, mutta ainakin te katsojat olisitte iloisia, jos tulisikin yllätys. Tappio. Siis, tää äijä niinku tarjoaa mulle ihan vaikka mitä mahdollisuuksia. Niinku ei vaan mene. Huhhuh. Nyt sinne noin. Ei tää voinu jatkuu pitkään silleen, että mä olis saanut maali. Täällä äijällä on jotain. Niin, mä voin tehdä vielä niin, että jos mä oon niin huonossa virheessä, mä katkaisen episodin tähän ja pistän vaikka seuraava vielä siitä, jos tää ei mene hyvin, niin voin mä niinkin tehdä. Ei oo totta, toinen tolppa. Ei oo totta, ei voi olla. Meidän pomppaa omista sisään. Näyttäähän törkeä vaaralliselta noin se Vantaa-merkki. Noin nopeet syötöt taas vaihteeksestaan ihan pieleen, ei vaan. Ei vaan, siinä oli joku välissä. 8 minuuttia armon aikaa. Sitten mä jyrään tätä äijää niinku kaikilla muilla osa-alueilla paitsi. Paitsi maalissa. Mitäs reilo? Kyllä. No tässä näyttää vaan näitä torjuntoja, mitä on tuli ihan kutisista paikoista, mutta 2 tolppaa. Sitten jotkut kattelee sen, jotkut, jotka on ykkösdivarin vedellyt. Ei tää olisi mitään, meidän peleissähän tulee vaikka semmoista ihme cheesea, että huhhuh. Ei tullut jäähykää tuossa, mistä mä sen menetin? Ja 3 minuuttia enää. No niin, 1:50. Ja mulla on se yksi paussi, toisin kuin sulla. Okei. Mä oon ite ajanut itteni tähän tilanteeseen.
hakelin aloituksessa. Mä sidon, mä niin sidon. Mut sit se etää just tommosen aloituksen. Ei oo totta. Ja sit se sai sen kiekon haltuun. Ja sit mä päästin sen läpi. Kessel. Viimeinen minuutti. Ei oo totta, miten se? Ei oo todellista. Mitä se meni keskelle jotain perhana maalia? Puoli minuuttia. Dysein vielä pääsee sieltä. Rankkari. Oho. Pitäis nyt veivata. Okei. Näin. Ja sieltä tasoitus. 19,3 sekuntien loppua. Muu tykyttää tällä hetkellä. Pulssi korkealla. Noin. Ja sieltä tuli piste, ja se meinaa sitä, että tää todellakin tuli se divisioonan voitto, ihan sama miten tää peli tulee päättymään. Kylmän viileesti rystyltä rankkari sisään. Kyllä tää äijä koitti ja yritti tos lopussa, mut ei se. Tulin tasoisin. Ja vielä, alkaa YVL, hohoa. Tästä voisi tulla jännää, jos tästä tulee oikeasti se mun eka rankkarikisakin myös, mutta katsellaan tässä nyt hetki. Ohi. Ohi. Ei se nyt mene. Ah. Sieltä ratkaisu. Näin se käy. Näin se vaan menee. Kyllä, yllätyksellisellä tavalla. Tuli se sieltä. Huijasin katsoi. 3,5 tonnia rahaa. Siitä niin. Ding ding. Joku keini. Jätkällä oli joku keini ja slaikka teki. Tää oli kyllä jänni episodi tähän mennessä kaikista näistä. Mut se siitä. Jatketaan MM-osassa 19. Tää oli ihan crazy episodi. Oh, nelosdivarissa kovaa peliä. Mutta, kuten tossa näkyy, silti. Kokonaisrekordi 39.2. Ja jatketaan kolmosdivarista seuraavassa episodissa. Joo. Oli jo sanomassa seuraavassa ottelussa, mutta ei sentään.